Koettu viimeksi 4 päivää sitten ja jos nyt on uinti kohdalla, niin nämä koetaan sillä niin kuin pari kertaa viikossa. Pannaan tähän päällekkäin ja tyvet samaan suuntaan. Nää tehdään nämä siltä varalta, että tuota, jos sattuu, että me joudumme jonkun poron ottamaan kotia talvella. Meillä on sitten vihriä syötettä. Tämä on Vilma hyvä, tämä sinun kerppu jo. Sitten me sen sijoamme. Otetaan näin. Joku sitten on koivuvittalla, me sijoamme narulla. Ja tuohon vain pannaan vetosolomu. Viepä se sinne auton perään, niin viemä se sitten varastoon kuiva. Elikkä nyt ollaan Kemisompion paliskunnassa, johon Lokan kyläkin kuuluu. Ja Kemisompion paliskuntahan on Suomen suurin paliskunta. Niin pinta-alaltahan ja poromäärältäänkin. Ja poro ja porohoitohan on ollut tärkeä osa Lokan kylän elämää. Ja on sitä edelleen ja uskon, että on varmasti myös tulevaisuudessa. Että meillä on täällä hyvät alueet porohoidollisesti ja on täällä semmosia poroihmisiä, jotka varmasti tulee jatkamaankin myös tätä työtä täällä. Ja nyt ollaan oltu täällä Mukkaerovan erotusaijalla Pihtijoella ja tämä on tämän meidän palakisen tämä Sompion puolen pääerotuspaikka. Ja tästä nyt sitten elotokka löysätään tuonne talavipuolelle ja ne on sitten siellä täysin ilman mitään lisäruokintaa luonnonlaitumilla. Kesän asti, milloin on sitten vasan merkitys, missä seuraavan kerran nämä porot oikeastaan on käsillä. Että silloin asuthan, perheet on kokonaisuudessaan, asuthan tuolla vasan merkitysaijoilla kovassa ja ollaan siellä sitten koko perhevoimin matkassa. Että siellä pääsee sitten lapsetkin mukaan oikealla lailla, kun pääsevät vasoja kiinni ottamaan ja pyytämään. Niin se on varsinkin lapsille oikein mieluista hommaa. Thank you.
sitten on meillä tämmönen tilausravintola, missä voi pitää kokouksia, ruokailuita. Matkailijat tilaavat niitä etupäässä, semmoiset vaeltajat, jotka esimerkiksi menevät tuonne UKK-puistoon, niin heillä on tässä sitten semmoinen etappipaikka ja yöpaikkakin löytyy tarvittaessa. Ja näin kesäaikana sitten niin tämmöistä venekuljetushommaa tuonne UK-puiston suuntaan tehen. Et talvella on sitten kelkkahommaa, että safareita, kelkkavuokrausta. Meillähän on tosi hyvät kelkkareitit tässä sitten, että tykkäävät porukat ajaa, että ei ole ihan semmoista leviää paanaa niin kuin tuolla isoissa matkailukeskuksissa. Tykkään olla vähän syrjimmässä ja mettässä, niin tämähän on mainio paikka siihen. Lokan aurinkopilkit järjestää Lokan luonnonvaraosuuskunta ja se on järjestänyt sitä jo toistakymmentä vuotta. Aurinkopilkkeihin porukka tulee varmaankin pääsääntöisesti sen takia, että Lokka on tunnettu kalasaalistaan. Ja myöskin aurinkopilkeissä on ollut vuosia hyvät palkinnot. Sitten sulla oli vielä professori ja kolmiaan koululla. Minä naureskelin siinä vieressä, että mene sinä kuule hauen pyytä ja kokeilemaan. Nyt tipahutti ja saman tien nosti sen kirjolohen pois. Tämän järjestäminen on ollut oikeastaan helppoa jo viime aikoina. Tähän on tullut rutiini. Ja meillä on pieni porukka, mikä pyörittää tässä osuuskunnassa tämän pilkkikisan ja se hoituu sillä. Elikkä paikallisella voimalla. Tule, tule kalanen, iso kalanen. Tule, tule kalanen, iso kalanen. Sehän on lokkalaisilla, tuo patohan se on niinku se suurin ratkaisija. Sehän on niinku kylä tuon vallin varjossa. Vanhaan aikaan silloin ennen patoa niin eli niinku, se oli niinku enempi omavarainen. Tai oikeastaan kokonhankin omavarainen tuo se elämä. Kun ei täältä pääse kauppaan joka päivä. Joo, Lokassahan kannattaa kyllä
pistäytyä. Tämähän on tosin kulttuurillisesti arvokas kylä ja on ollut partisaanituhoa ja sitten tämä Lokan tekoallas on tullut ja näkee tämän maiseman ja miljöön, mikä täällä on. Että ei muuta kuin tervetuloa. Sompio, sompio, maamiesten tummain koti on vieläkin kavakkaa. Laidustaapi, hurjaa painakkaa. Siellä eilispäivän saamelaisten noitu rumpu soi. Sinne myötä tuuli härkätokan kellon äänen toi. Sompio, sompio, Lokka jäi ja toiset lähti evakuoimaan.